jotain, mutta minäpäs koitan. Ehkä ei tätä lekkoa. Tämä on hyvä. Mitäs muuta mä voisin taikoa? Hei, nyt mä täytyisin. Minä taion iskälle superisitepaidan. Iskä! Kato tänne päin. No? Superisitepaida. What? Mistä tämä tuli? Se tuli mun taikasauvasta. Oh my god, onpa hieno. Kiitos. Iskä, No? voidaanko leikkiä huomenna? Ei jaksa kyllä. Joku toinen kerta. Iskä, voitko leikkiä mukaan? Nyt? Huomenna. En mä kyllä jaksa. Joku toinen joskus toista. Voitko leikkiä mukaan? Totta kai me leikitään huomenna. Jee! Hyvä idea. Nyt mä lähden sun pelkäksi. Janni, mitä ihmettä? Mä olen Elsa nyt. Taio mut äkkiä takaisin. Janni! Okei, mä tajon sut takaisin. Mä tulin takaisin. Oi.